Meillä kansalaisten osallistuminen on nähty niin tärkeäksi ja kansanvaltaisuus, että se on perustuslaissa. Suomi jakautuu kuntiin ja meillä on kunnallinen itsehallinto. Voidaan sanoa, että nykyään meidän kunnilla on poikkeuksellisen laajat tehtävät eurooppalaisittain. 2/3 kaikista julkisista palveluista on kuntien tuottamaa, eli hyvin paljon. Jos tänä päivänä katsotaan, että mitä kaikkia palveluita kunnat järjestää, niin siellähän on sosiaali- ja terveyshuolto, opetus- ja sivistystoimi, ympäristö- ja tekninen infrastruktuuri, eli kaikki ne päiväkodit, muut mitä meidän lähellä on, niin ne päätetään kuntatasolla. Kunnanhallintohan perustuu toimielimiin ja luottamuselimet. Meillä on kunnanvaltuusto, joka valitaan joka 4. vuosi kunnallisvaaleissa, sitten kunnanhallitus ja sitten nämä lautakunnat. Ja jos osallistuu kunnallisvaaleihin, niin tärkeää on myös se, että muistaa, että valtaosa näistä lautakuntapaikoista, jos vaikka itse tuu valituksi, niin poimitaan sieltä puolueiden listoilta myös. Eli lautakunnat kuitenkin tällaisena perusvalmisteluelimenä, jossa tämä valmistelu tapahtuu. Sielläkin on huomattava vaikuttamisen paikka. No nyt tänä vuonna kunnallisvaalit järjestetään sunnuntaina 28. lokakuuta. Ja kunnallisvaaleissa saa äänestää sekä Suomen että ulkomaan kansalaiset tietyillä ehdoilla. Suomessa kunnallisvaaleissa saa äänestää vain oman kotikuntansa ehdokasta, ja yksi erittäin tärkeä asia meillä on, että ilmoitus äänioikeudesta, tämä paperi, se tulee kotiin joka ikiselle äänioikeutetulle postissa. Eli meillä ei tarvitse rekisteröityä tai tehdä jotain muuta hankalaa prosessia. Meillä on haluttu pitää se kynnys mukaan pääsemiseen niin matalana kuin mahdollista. Eli se, että kotiin tulee tämä kirje, jossa kerrotaan, missä saa äänestää, mitkä on ennakkoäänestyspaikat. Ne kaikki lukee siinä. Jos se hukkuu, se ei haittaa. Saa äänestää myös ilman sitä. Tänä vuonna kunnallisvaaleissa äänioikeus määräytyy seuraavin ehdoin. Eli jos on EU-maista, Islannista tai Norjasta ja täyttää viimeistään 28. eli vaalipäivänä 18 vuotta ja on ollut kotikunta Suomessa viimeistään 7.9., jolloin vaalirekisteri keräytyy. Sama koskee muita ulkomaalaisia, paitsi että tämä kotikuntaraja on 2 vuotta. Kotikuntalain perusteella tämä määräytyy. Kotikuntatiedot, jos ei itse tiedä, se on yleensä, tai sanotaan aina, miltei aina se kunta, jossa asuu, mutta jos on epäselvyyttä, niin maistraatista saa tämän tiedon. Vaalitapa perustuu puolueperustaiseen äänestämiseen. Sä äänestät sekä ehdokasta että puoluetta. Ei ole mahdollista äänestää ainoastaan ehdokasta. Jos ajatellaan, kun mä kerron, miten tämä vaalitapa toimii, jos ajatellaan sitä, että Antti esimerkiksi olisi ehdolla, ja sä äänestät sitä, niin sun ääni menee myös puolueelle. Ja silloin, jos Anttia ei valita, mutta puolueen listalla on esimerkiksi Pekka, josta sä et ollenkaan tykkää, niin silloin se ääni menee Pekalle. Niin tämä kannattaa huomioida, että sitä ei voi kohdistaa ainoastaan yhteen henkilöön, joten se on myös tärkeää miettiä puoluetta. Ja toisaalta puolueet on kuitenkin siinä mielessä hyviä, että ne auttaa hahmottamaan tietynlaista maailmankuvaa, että mitä ne ajaa suurin piirtein. Kun taas sä et voi tutustua jokaiseen ehdokkaaseen niin tarkasti, tai silloin sun pitää olla todella kiinnostunut ja todella seurata politiikkaa. Et puolueet auttaa ryhmittelemään nämä ehdokkaat. Et ekaksi katsoa, että minkälaisia puolueita on ja mitä ne ajaa, ja sitten puolueryhmän sisältä katsoa, että no mitä nämä ehdokkaat on. Tämä on yksi tapa esimerkiksi hahmottaa sitä maailmankuvaa, että millä tavalla halutaan
muuttaa tai säilyttää tämä yhteiskunta. Ja sitten halusin ottaa vaalitavan esille, koska tämä on myös tosi tärkeä asia, että ymmärtää, miten äänet lasketaan ja kuka tulee valituksi. Tässä on yksi esimerkki, jossa on, tämä on ihan fiktiivinen esimerkki, jossa on 4 valtuutettua. Että siis eräs kunta, johon valitaan 4 valtuutettua, tällaista ei ole oikeasti olemassa, mutta siinä on sininen puolue ja se asettaa 5 ehdokasta. Maija, Riikka, Heikki, Timo ja Helina. Ja vaaleissa ehdokkaat saavat seuraavasti ääniä. Maija saa 20 ääntä, Riikka saa 15, Heikki saa 10, Timo saa 8 ja Helina 3. Eli tämä sininen puolue saa yhteensä 56 ääntä. Mitä näille äänille sitten tapahtuu? Puolue oli saanut 56 ääntä. Maija saa koko listan. Riikka, joka sai toiseksi eniten ääntä, se saa puolet siitä listasta. Eli silloin 56 jaettuna 2 on 28. Heikki, joka tuli kolmanneksi, niin saa 1/3, eli jaetaan 3 ja niin edelleen. Keltainen puolue, valkoinen puolue, harmaa puolue ja oranssi puolue. Ihan samalla tavalla. Eli keltainen puolue sai 45 ääntä, niin se, joka sai eniten ääniä tässä Juhan, niin saa 45, eli vertailuluvuksi, eli sen koko määrä. Liisi, joka jäi toiseksi, sai 45 jaettuna 2 ja niin edelleen. Tässä esimerkiksi, että valitaan 4 valtuutettua, niin ne 4, joilla on suurin vertailuluku, eli suurin tämä luku, niin ne valitaan. Mennään vielä päivämääriin, eli ennakkoäänestys alkaa nyt 17.10. eli reilun viikon päästä. Ja ennakkoäänestys päättyy ulkomailla 20. päivä ja Suomessa 23. päivä. Ulkomaillahan voi äänestää lähetystöissä ja eräissä muissa paikoissa. Ja Suomessahan näitä ennakkoäänestyspaikkoja on koko ajan pyritty lisäämään. Ja ennakkoäänestyksessä kannattaa muistaa, että voi äänestää missä tahansa päin Suomea. Pyydät vaan siltä vaalivirkailijalta silloin ne oman kotikunnan ehdokkaat, koska sun pitää äänestää niitä kuitenkin. Ja ne ei välttämättä ole esillä jossain muualla. Mutta vaalipäivänä voi ainoastaan äänestää siinä omassa vaalipaikassa, mitä siinä ilmoituskortissa, joka on lähetetty kotiin, joka lukee siinä. Ja sitten vielä varsinainen vaalipäivä, eli se on sunnuntaina 28. päivä kello 9-20.